kuntosalilla mä varmaan ekoja kertoja rupesin jotain vähän tekemään joskus lukioikäisenä. Samalla kun sinne jumppailin niin kävi tunneilla, niin sitten saattoi tehdä jotain siihen vetkutella myös salin puolella, mutta se oli tosiaan, ei sitä voi sanoa kyllä niin kuin harrasteluksi ollenkaan. Mutta sitten varmaan tuossa ammattikorkeassa, kun olin jotain vuosia 2010-2011 paikkeilla, siinä rupesi sitten tekemään vähän enemmän tosissaan siellä kuntosalin puolellakin reeniä, toki semmoista aloittelijan reeniä, mutta silloin sitten ja sai vähän ohjausta siihen ja siitä se sitten niin kuin lähti, että jumppailin kauheasti vielä siihen aikaan ja kävin tunneilla vähän liikaakin, mutta ei mitään kehitystä siinä enää oikein tullut siellä puolella ja sitten löytyi toi kuntosali ja lähti sitä vähän kokeilemaan vähän erilaista tyyliä ja tuossa lukioikäisenä niin kirjoitusten aikaan niin mä sairastuin anoreksiaan ja samalla sitten siinä masennukseen ja kävin paljon jumppatunneilla ja niilläkin tarkoitus lähinnä oli kuluttaa kaloreita. Ja aikanaan sitten toi anoreksia muutti vähän muotoonsa ahmintahäiriöksi. Edelleen paljon kävin jumpissa. Mutta sitten hiljalleen tosiaan tuli toi kuntosali siihen mukaan kuvioihin ja siinä sitten tavallaan muuttui se oma näkemys semmoista ihanne kehon kuvasta, että oli aikaisemmin ihannoidusta laihuutta, niin löytyi vähän sitten tämmönen terveempi näkökanta, että se lihas voi olla kaunista ja tavoiteltavaa. Ja se on sitten vienyt sitten sitä mieltä ja kroppaa paljon terveempään suuntaan, että löytyi se punttiharrastus ja sitten myös vähän osas levätä ja rupesi sitten ymmärtää se, että on pakko syödä, että se lihas voi kasvaa sitten myös. Ja siinä parikymppisenä, kun sitten enemmän rupesi salillakin käymään ja oli sitten vähän sitä omasta taustastaan syömishäiriöstä päässyt vähän semmoiseen tasapainoisempaan tilaan. Ja kiinnosti paljon ravitsemusasiat myös sen taustankin takia sitten, tai eritoten. Niin lähdin sitten opiskelemaan alaa ja paljon kirjallisuutta luin ja lähdin hyvinvointivalmentajakoulutukseen ja sieltä sitten ravintovalmentajakoulutukseen ja lopulta sitten personal traineriksi kanssa jatkoin sieltä sitten tuo Trainer for Youlla. Yrittäjänä mä oon nyt itse asiassa ensi vuonna tulee 10 vuotta täyteen. Oon tuolla ammattikorkean aikana opiskelin siis liiketaloutta ja suuntauduin siihen yrittäjyyteen ja me perustettiin siellä sitten osuuskunnat ja opiskeltiin niiden kautta yrittäjinä ja itsekin sitten siinä aloin hahmottelemaan siinä loppusuoralla omaa bisnestä ja pistin siinä samalla sitten oman toiminimen pystyyn ja teinkin lopputyönä sitten itselleni liiketoimintasuunnitelma. Silloin oli vielä sitten tämmöistä hyvinvointiliikettä varten oleva liiketoimintasuunnitelma. Ja siis mulla on siis ollut vaatekauppakin tässä välissä samalla kun sitten opiskelin noita liikuntapuolta sitten ryhmäliikuntaohjaajaksi, personal traineriksi ja ravintovalmentajaksi. Ja sitten noita PT ja ryhmäliikuntahommia olen tehnyt omiin nimiini. Olen ollut seuroilla ja sitten olen myös eri kuntokeskuksissa toiminut tässä vuosien varrella. Ja nyt sitten taas ihan omiin nimiini. Ja noin mun oma tausta ja oma toi niin kuin elämän, voiko sanoa nyt elämäntapojen muutos, terveellisemmin eläminen ja niinku tasapainon löytäminen, niin ne on niinku syitä sille, miksi itsekin haluaa valmentaa ja auttaa muita sitten pääseen siihen kultaiselle keskitielle, on se sitten painonpudottaja tai kiinteytyjä tai lihaksen kasvattaja tai entinen syömishäiriöinen, niin on sen oman kokemuksen kautta, niin pystyy auttamaan hyvin paljon muita ja on annettavaa ja pystyy samastumaan ja on niitä työkaluja
kaluja paljon sitten sinne myös henkiselle puolelle. Ja sielläkin on käynyt sitten paljon koulutuksissa sitäkin puolta opiskelemassa. Ja koska kuitenkin suurin osa valmennustyöstä on semmoista mentaalivalmennusta, halus tai ei, niin se on sitä pitkälti, että miten niitä rutiineja saa luotua ja miten kaikkia ajatusmalleja muutettua. Niin, tärkeitä työkaluja. Ja tässä ammatissa niin kuin liikunnan alalla ja ravitsemuksen alalla niin on se hieno puoli, että koko ajan niin kuin löytyy lisää tietoa ja koko ajan kehittyy ja uudistuu ja löydetään uusia osia kehosta ja ravitsemustiede kehittyy ja koko ajan löytyy uutta tietoa, niin pystyy kouluttautumaan samalla jatkuvasti ja kehittää itteensä. Pysyy se mielenkiinto yllä itselläkin valmentajana. Ja kävin itse asiassa just tuossa vuosi sitten valmistuin Varalasta. Olin pari vuotta siellä opiskelemassa töiden ohella ja syventämässä vielä oppeja kanssa lisää. Ja pyrin käymään kaikenlaisilla pienillä koulutuksilla, lyhytkoulutuksilla sitten, aina kun siihen on mahdollista, niin pysyy hyvin inspiraatio yllä. Parasta on, kun on valmentaja, niin mä saan tehdä just sitä, mistä mä itsekin tykkään niin, niin työkseni, että reeni ja ravinto ja niin kuin just tämmönen mentaalipuoli, niin mä saan niin kuin kaikki siihen yhdistettyä ja niin kuin autettua muita ihmisiä. Se on ihan parasta tässä hommassa.